Mä kerron teille Finsvaalan valmistavasta verkkokerrastosta. Eli tämä on valmistettu polypropyleenineuloksesta, mikä on täysin kosteuden siirtävä, erittäin joustava ja antibakteerinen. Ja tämä on käsitelty hopea-ionisoinnilla, niin tässä ei bakteerit kasva. Sitten verkon eristävyys perustuu ilmakerrokseen, mikä jää näihin silmukoihin, niin tämä on käytettävä ympäri vuoden. Ja ihan kaikkeen harrastustoimintaan, missä joko sääolosuhteet vaihtelee tai sitten oma aktiivisuustaso vaihtelee, niin verkko on semmoiseen käyttöön aivan erinomainen. Esimerkiksi metsästykseen, kalastukseen, pyöräilyyn, hiihtoon, lasketteluun, moottoripyöräilyyn tai kelkkailuun, niin verkko toimii kaikessa niin alimmaisena kerroksena. Meillä on valikoimassa tästä niin eri värisiä ja eri lahkeen ja hihan pituuksilla olevia tuotteita, niin on sortimenttia moneen lähtöön.